Jos tää video tulee saamaan yli 2.5k likee, niin me tullaan tekemään uusi video näitten saman gängin kanssa, bro. Tää gängi on gängi, bro. Tässä vaiheessa mä oon sanonut, että muutkin gängiläiset kuvasi videon tästä ja kaikki videot löytyy tuosta alhaalta, niin käykää katsoa tämän videon ja niitinkin videot. Ja mennään nyt videon pariin, impostori tos. No niin, onks mä kelaa krymmet ekana, bro? Oh, no, niin se. Rakkaat katsojat, tosiaan tällään pelataan. Mikä tää on, bro? No mennään tekemään tehtäviä tässä samalla. Rakkaat katsojat, tänään pelataan Among Us, bro. Missä on valot, bro? Valot on pois päältä, bro. Onks tää joku asetuskeissi, bro? Oh no, what's going on? Täällä on 8 äijää, täällä on Iba, Geina, Molly Broseilla, täällä on Mauton, Outgang, eli Slim. Mitä tapahtuu? Joo, kuka? Miss? Missä? Kuka se oli? Siis hä? Missä? Kaks mit? Wow! Monta imposteri täällä on? Mitä? Hold on. Onks tässä kaksi imposteri? Siis kuka? Siis kuka? Missä löytyy? Mist löytyy? Mä en löytänyt, painon vahingossa vaan emergency nappi. Niin se vaan emergency nappi, mut kaks on kuollut. Bro. Mut mis... Hä? Oh my god, äijät! Äijät. Nyt on liian paha keissi. Bro, vena, siis venatkaa nyt hetki. Monta impostori tässä on, 1 vai 2? Mä en tiiä, bro. Paljon tossa on? En mä tiiä. Keinan sas, mä en tiiä. Joo, Keinan skiri sas, bro, mä en tiiä, bro. Ei, mutta tää teki. Miss Rapsu on? Oh my god, Rapsu, kuuntele. Rapsu teki tän serverin, se tietää, mut se on kuollu. No Rapsu sanoi, onks täs 2 vai 1 impostori? 2. Okei, no niin, 2 impostori, 2 on kuollu. Slim, kuuntele. Slim, miksi sä painoit emergency? Siis Slim vähän suus... Vahingos? Hei. Slimmi oli koko ajan tuolla kafeteriassa, se ei liikkunut sieltä mihinkään, mä olin sen lähellä. Okei. Okay. James, missä sä olit? Ja Mauton näki. Admin, mä swipe kortti. Tikstu, mä itse näin Tikstuun tossa, eiks niin? Sä olit siinä, ketä oli tossa, joo. Mä olin aluksi kafeteriassa, mä hetken afkasin sinne, sit mä tulin siihen sulloon, mä en kerännyt sitä. Mä näin Jesse, sä näit, kun mä olin menossa sinne alas. Joo, mä näin, Keina juoksi alaspäin. Joo. Ja sit heti tuli. Ainut ketä mä en nähny oli Dokki ja James. Mä olin menossa, siis oli, mä katsoin, että valot oli pimeet. Ketä toi vuottas yhtäkkiä? Mitä tää tapahtuu? Mä skippaan. Koska Keina ja Mauto pelaa yhdessä, niin mä sanon, no molemmat susburo, no caps. Skip keissi. Katsotaan vaan, että sä olit ainut ketä ei nähty. Dokki oli ainut ketä ei nähty. Mä olin menossa Electricity. Äijä puhuu niin paljon. Bullying. Mulla on vannu samalta Keinan, kato. Eikä roundi, mä sanon suoraan. Joo, tsekkaa. Muuten bro. Mä sanon suoraan, rakkaat katsojat, että se on Keina ja Mauta. Bro, mä oon vaan hyvä tässä pelissä, bro. No caps. Tässä vaiheessa, jos tulisi tarpeen tilaa mun kanavaa, jos vielä tilannut. En smartis, toivottavasti mulla on impostori, voidaan näyttää meidän impostoritaidot Keinaan. Kato, mä kuolin. Poks. En kuollut vielä. Se on Keina, Wallis. Se on Keina, bro. Bro. Se on Keina, Wallis. Uskallan mennä tänne. Ei oo Keina välttämättä. Vähän pelottaa. Mä oon varma, että se on Keinan ja Mauton. Kato, jos se poppaa nyt, mut mä poppaan itteni takas. Okei, se ei oo Keinan. What? Eli se poppaa mua nytte. Voidaan vaan jännittää! Siis jengi on niin sus täällä päin, bro. Koko gengi on sus, bro. Tää nopea tää tästä näin. Tehdään tehtävä, tiiäks? Ollaan hyviä kansalaisia, ei tässä mitään. Keinan lähtu tänne. Tikstu? Oh no, what's going on? Wallis, jos on mut Keina olis kyllä tappanut mut. Nopee 20 tässä. So, mitä toi Keina tekee? Bro, Keina skidi sus. Mä ainakin Mauton on yksi. Mä oon aika varma, se puhuu liikaa vaan tossa, bro. Legit. Mauton... Venan, mitä tapahtui? Missä? Kuka? Administa löytyi ruumis. Mä olin Dokken kanssa koko ajan. Siis mä olin niin pelossa. Dokke näki mut, eiks niin? Venä, mistä tää tapahtui tää ruumisjuttu? Adminissa oli. Mä olin koko ajan Keinanin kanssa, vasemmat. Joo, mä otin koko ajan, mä olin ihan paskatoutus koko ajan nuo caps. Mutta! Mä oon Mauton kans. Sä olit Maut... Oh shit, musta tuntuu... Mut mä sanon yhden jutun vaan, Mauton tuli meiltä vastaan kafeterias, mut se tuli sen ventin puolelta. Niin musta tuntuu, että se on helposti voinut administa venttaa siihen meilua. Mä en käppää. James, you saw me. Running with you. Yeah, you saw him, you are imposter too, bro. Okay, mennään, tikstu, missä oli? Mä kiersin sieltä, mikä se reitti? Mä en saa selittää. No niin, voi vittu. Self-report? Oliko toi self-report? Casey? Mä en oo imposteri ihan oikeesti.
Bro, en mäkään oo. Jos jätette mut pihalle nyt. Doke on saas. On the... James, why? Mä olin Dokenkaan. Joo, Kiina, kerro niille, fam! Mä olin... Siis mä olin... Doke on imposter. Bro, se on Malto ja yeah, James! Sano mun sanan, ei bro! Ei, ei, kuuntele. Musta tuntuu se oikeesti tiksi, koska tää äijä, se oli selfie-pistas. Malton ja James oli kahdesta. Ja me mä juoksin teidän kanssa. Mä juoksin teidän kanssa sivuun. Tikstu, nähä bro. Suorat sanat. Nähä. Ei, ei, mä Meitsi Malton. Ei, ei, ei. Mä voittaa Maltonin. Tikstu, anteeks. Mä veikkaan, että se on James. Mä veikkaan, että se on James. Vaan lissoo Malton, bro. Mun face on jääty, hei. Keissi, ei mitään. Tehdään, tai siis sovitaan niin Dokke. Musta tuntuu, että se on Dokke. Dokke tai... Se Malto puhuu liikaa tänne, että mallissa Malto on. Ei, me... Keinaan on tullut kahdestaan. Mä... Tiiä. Mitä mä sanoin? Heti ekas roundissa mä sanoin! Heti ekas roundissa mä sanoin totta kaks! Heti ekas roundissa! Vera! Heti ekas roundissa mä sanoin Keinaan ja Malto puhuu liikaa tänne! Jätkät roundi alkoi tärisee, kun jätkät. Naaa! Kuuntele, Dokke! Sä oot tyhmä, bro, mä sä... Oh my god! Kuuntele, bro, eka... Siis... Mä yritin! Siis mä yritin tappaa Dokea, mut mulla oli kill toi tota, mikä toi kuuntele, mä mietin. Mä mietin, siis... tapan Dokeen, niin sit mulla tulee vähän ongelmia. Mä valitin tuonka, mä olisin ilmoittu kahdesta. Come on bro, impostor keissi, anna mun kerrankin olla impostorittos. Halleluja, chatti tässä vaiheessa, jos te pistän linkin, niin linkin putous! Avun omarisen, mä tuun poppaa tälle hetkelle. Noniin rakkaat katsojat, pitkästä aikaa keissinä. Keissä tapura tää jengi? Keissä tapa? Sabotage! Mikä toi on fam Big Mans? Mennään katsoa mikä meininki siellä päin on. Käytetään täällä päin karttaa. Nyt bro, nyt pitää pelaa niin sneaky kuin olleen voi. Voi olla, että mä kusen tän heti. Voi liikin olla, että mä kusen tän niinku saman tien, mut elämä on life ja pitää ottaa chancea, tietsä. Voiko senkin mennä tekemään tai jotain? Otetaan rauhallinen alku tähän, eikö niin? Otetaan ihan rauhallinen alku tähän näin. Voiko senkin tehdä ton? Mä yritän poppaa nyt, chatti. Chatti, jos mä kusen tän, niin legit, jos mä niinku, jos, rakkaat katsot, jos mä niinku en voita tätä nyt mitenkään, niin se on keissi. Mulla on pakko voittaa tää, legit, mulla ei mitään mun chanssiä. Mä tekee nyt jotain pikku tehtäviä tähän näin. Mennään vaikka tähän näin, tekee 1-2 tehtävää, tähän näin 1-2 tehtävää. Pistetään toi kiinni, tiettikö miksi? Koska mä odotan täältä puolet kiinni, mulla on tää niin jännittää tällä hetkellä, mulla on vaan pakko tappaa joku nyt tällä hetkellä. Vedetään tässä vai, tulee joku äijä. Assalamu alaikum! Äijä, yks äijä on down, mua ei kiinnosta, jos sä oot pow! Joku on kamerois. Keissi! Chatti maltti. Mä poppaan tää lengiin bro. Mä poppaan tää lengiin. Seuraa mua, seuraa vähän vielä. Wagwan. Yes. Kamerahuoneesta löyty. Mä olin Outgangin kaa. Mä näin kamerahuoneesta, mut se tos... Iba tapettiin. Mä näin Iba kans kamerahuoneesta, mut se mä näin Slimmillin tos munkaan äsken. Joo, Doke ei oo ainakaan. Mä näin, et Slimmill juoksi reaktorin ja ton kamerahuoneen välis. Se on se mitä mä näin. Mistä se tunnet? Mä olin Jamesin kanssa tekee tehtäviä. Joo. Slimmil, missä oot nyt? Mikä tää paikan nimi on? Mä oon täällä alhaalla keskellä. Siis me oltiin Storagessa. Mä näin kun Storagessa tuli niinku elektriikistä päin tyyliin. Tai jostain se tuli mua vastaan. Mä en tiedä, onko se pystynyt mentää tai jotain. Mut Rapsu on ihan hiljaa. Rapsu, missä Rapsu, oli täällä? Mä oon admin tableissa tällä hetkellä. Mä ja Rapsu oltiin adminissa silloin, kun tuo tuli. Okei. Okay. Mä olin Jamesin kaa tekee tota, mikä toi on, kun on se reaktoritehtävä, että pitää kerää bensaa ja sen jälkeen kaataa sitä tohon reaktoriin. Joo. Mä olin mennyt sitten Storagesta poispäin, mut sit tää tuli. Mä näin, ainut tyyppi, ketä juoksi siellä samassa suunnassa, oli Outgang. Ainut tyyppi, joka juoksi samassa suunnassa. Mulla on vähän minä, mä yritin itse etsiä syyllistä. Se on joko Tiksu, Rapsu tai James, mut mä uskon, että se on Rapsu tai Tiksu. Mä sanon. Mut jos Rapsu enää on kahdestaan siinä, ei se sit... Miettikää nyt. Mulla on sus limi, mutta skippaa. Skippaa tää hetkepä. Mulla ei mitään.
Slimmi oli varmaan puoli peliä siellä alhaalla afkaa jossakin nurkassa. Chat, niin mä sanon teille. Joo, siinä meni ovikin. Siinä meni se ovi. Jos mä vuotan tänne kaikki, mistä ei liikki ison liikeputo. 2-3, ready to go. Pitää nyt pelaa Slimmin. Mä en saa tappaa Slimmin. Jos mä tapaan Slimmin, niin se on keissi siinä vaiheessa. Pitää kyllä Jameskin ottaa pois alta, bro, ediseni. Mä teen mun katon kameraa tässä vähän näin. Mä tiedän kuitenkin, kukaan ei voi tappaa mua aattu. Venä, jos joku tulee tänne, mä pistän tän kiinni. Jos joku tulee tähän, en mä pysty, mutta lähtee. Jos mä tapaan nyt ton, kun Slimmi on nyt iso uhka kaikille, niin mä en saa tappaa niitä. Koska jos mä tapan sen, niin se on keissi. Se on niinku legit keissi. Mä voin tappaa tätäkään James näki, mutta se on keissi myös. Mä voin tappaa tätä jää. Mä en vaan voin tappaa tätä. Koska tää on myös mun puolella, tieksä. Bro, kuunnelkaa, että on pakko olla dokkeeksi. Se jahtas mua, tuossa oli tehtävä vieressä, se tuli vaan jahtaa mua, eikä ottanut sitä tehtävää. Ei, sä jahtasit mua, bro, mitä sä selität? Bro, älä syrjitä tuolla. Jameskin on kuollu! Mä lähin bro karkuun sus, kun jengi puhuu sus niinku aika sus keissi, mä lähin karkuun. Sä jahtasit mua, mä olin sua edellä. Ei. Joo, Nokia Slim, teidän kannat on kuultu. Rapsu, missä olit? Admin tableilla. Mä katoin kameroit, tikstuu. Missäs mä olin? Ootappa nyt. Mä olin kameroissa, mutta ei näkynyt mitään. Siis tää ei äänesti jo, bro. Tässä ei mitään järkeä, bro. Ainut, sus. Kuuntele tää. Ainut, joka juoksi mua vasta. James jäi elektrikaliin. Tekee tehtävää mun jälkeen. Mä oltiin samaan aikaan siellä. James jäi sinne tekee tehtävää, juoksi mun ohi, ja Slimi juoksee mun ohi elektrikaliin päin. Se oli ainut, jonka mä näin. Dokke juoksi mun ohi, mutta se ei tappanut mua. Niin, mä olin niin siinäkin. Dokke tai Outgang. Tää on niin sus. Miten, mut kuuntele, miten mulla on cooldowni, jos James olisi siinä vieressä, mä olisin voinut tappaa sut. Tai se lähti sit pois, ei, siis ei se mitään järkeä. Mä lähin menee, ja James jäi sinne, ja sit mä näin sut vähän ajan päässä, juoksit toisesta suunnasta. Ja sit Slim juoksee mua vastaan sen jälkeen. Siis bro, out, so bro, trust me, mä lähdin tuota äijää karkuun, mä en nyt yhtään nyt halua sanoa muuta. Okei, okay, mä otan Slimin. Muistakaa, kuinka monta kertaa te ootte äänestänyt mua väärin. Ketä äänestetään? Mä äänestin Outgang. Okei, okay, mä olin Clever. Väärässä, no niin. Pakko. Ei mitään, mutele vaan. Tää menee vaikeeks äijä. Äijät, mulla on pakko. Jatkuuks peli? Oh my god. Mitä? Mulla on pakko poppaa mauton pois, muuten se äänestää, mutta mulla on pakko poppaa mauton pois vuonna tästä. Mulla on pakko. Mulla on pakko jotenkin tehdä silleen, että mulla on pakko tapettava kaikki vaan, bro. Mulla on pakko mennä tonne, missä toi äijä on. Mulla on pakko tapettava nää kaikki. Jos tapaa vielä yhden, mun mielestä me voidaan tää. Mulla on pakko vaan legit niinku tappaa jengiä täällä. Let's go! Let's fucking go, bro! Skinheissi! Sus, Dokke tai Outgang. Mä niin tiesin, että sulla oli toi cooldowni päällä. Mä niin tiesin, mulla ei ollut cooldowni silloin. Mä en halunnut tappaa vaan sun, koska sulla on niin sus keissi. Voisi voinut tappaa. Bro, keissi, bro! Mä en halunnut tappaa sun, koska mä tiesin, että se on... Jos mä tapaan sut, niin se on aika varmasti minä. Dokke, mä näin, miten sä muuvasit. Moving, bro! Semmonen Among Us-päivä tänään. Jos oot lisää Among Us-videot tällä samalla porukalla, niin laita ihmeessä likee ja tilaa mun kanavaa ja me nähdään ensi videon parissa. Ois peace and love. Ota Instagram-haltuun, sun Dokke tässä. Moro!